тебя. What is it? You're my boyfriend now. Fuck, fuck off. Press, make it. I don't have the key. What the fuck, man? Really? What the fuck? Alright, fuck. I wanna take you home now. Joo, ollaan homoja yhdessä. Ollaan oltu pitkään yhdessä. Tosi kauan. Joo, ei siinä mitään. Me varmaan pitää katsoa tehdä ihan some fucking game or something like that, but I need a work, man. Oh, really? Yes, try to find another one. Okay, but I wanna take you home. Fuck off, man. No, I can lose. I can give you money. I wanna go with you. No, it's not possible. Why not? I must stay in this place. I wanna go to a hotel room with you. No, it's not possible. Why not, man? Please. No, man. Let me suck your dick. Fuck off, man. Mä halusin olla sun kaveri. Eikö sä haluu olla mun kaveri? Älä lähe! Please! Älä mee! Älä mee! Sä ajattelet mun tyttöystävä. En vittu! Mitä sä teet? Me ollaan nyt yhdessä. Hauska tavata. Mä oon Damien. Se avaimekin. Mitä? Se avaimekin kuuli tohon, niin me ei tjärkisi. Älä viitti. Mä tiputin sen nyt tonne noin. Älä jaksa. Mä lähden etsiä sitä. Pysy vielä. Et oo tosissas. Ei ookaan. Tää ei oo enää. Tää ei oo. Oikeesti. Mihin me mennään? Mä en mennä sun kaviin. Ai et. Nyt sulla on kaks poika ystävää. Miltä tää tuntuu? Ai ihan kauhealta. Joo. Jos mulla olisi kaksi tyttöystävää, niin täydellistä. Mitä me nyt tehdään? Pitäisikö me mennä kahville? Pitäisikö sun päästä mun pois? Sari, me ei siellä löytä sitä. Oikeesti. Et sä oikeesti löytänyt? Älä vittu feidaa! Musta vähän tuntuu, että me ollaan nyt ikuisesti yhdessä. Päivitätkö sun Facebook-profiili, että mitä tapahtuu? Joku musta mies lukitsi mut käsirautoihin! Anteeksi, sori. Onks teillä tuossa avaimia tällaisia? Mikä on ongelma? Mulla ei ole avaimia näin. Miksi sulla on tollaset kädessä? Ai minkä takia? Niin. Kuha on vaan. Sä oot karannut joltain vartijalta. Enkä ole. Mistä sä juoksit tähän? En mä muista. No aika kireellä, mua sattuu kyllä, nää. Kyllä. Mistä sä oot saanut nää? En mä muista. Et muista? Eh. Lähetäänkö me tonne sitten vähän miettimään? Joo. Mistä sä oot saanut? No mun omat! Siis miksi ne on sulla kädessä sitten? Koska ne on mun. Mulla oli villi ilta eilen. Ne on mun omat! Mistä tää on tulos tää jätkä? Se ei tiedä mistä se on tulossa ja se haluaa, että raudat otetaan pois. No ei me sen rautaa pois. Niin. Että te voi niitä ottaa mistä pois? Mistä sä oot tulossa edes? En mä muista. Mulla oli helvetin villi ilta eilen. Siis onks joku vartija ottanut sut kiinni ja sä oot paennut? Ei, mä vaan muista, mut tyrmättiin eilen. Oli aika... Peppukin kipeä vähän oikeastaan. Vittu, ei ollut ihan hirveen vaikee arvaa, vittu. Vittu sä oot kyl spede jatkeen. Hei, anteeksi, meitä startis avaimet. Mä en tiedä mitä mä oon saanut näin. Mä herrin sit tavasti ja bäkkäriltä. Mä oon ihan pihalle. Mut mun on pakko mennä saada nää auki, että pääsin yhteen kokoukseen. Nyt kannattaa ottaa poliisiin yhteen. Mä en löydy mistään poliiseja. Niitä ei oo niinku missään ympärillä. Mä oon ajattinut niitä koko päivä. Mä oon tuossa Parilassa ja rautatieasemalla pyörii kanssa. Joo, ne just lähti ennen kuin mä näin ne. Joo. Teille ei oo avaimia vai? Voihan meillä ollakin. Nyt tarvitsee niinku avaimia tosi tärkeä. Mulla on oikeesti niinku elämäni kokous tänään. Joo. 10 minuutin päästä. Te niinku kai te nyt voitte auttaa veliä nyt. No auttakaa ihmeet. Just äsken autettiin, kerrottiin, että poliisille voi mennä. Mulla ei aikaa poliiseille. Eikö? Ei oo aikaa. Sori, valitettavasti tilanne on nyt tämmönen, mutta siis veitsi tarvitsee nyt apua. Kuin myös meillä on vähän sama tilanne, että me ei voida sen enempää auttaa. Joo. Nähtii. Saanko avata? Joo, kiitos tästä näin. Hyvää viikonloppua ja päivän jatkoa.